Sellaisia jäjiä, että tulee niinku yksin tappaa. Ja sit jos ei oo hereillä ja hyytyy ja sulla ei oo kukaan joka tradee sut, niin me hävitään tällaisen jengin. Ne vaan juos B-talon savun läpi kahden ja trades B-pelaajat. Joo. Oh. Niinku semmoista. Joo. We're gonna wreck Mousesports. Tosi jännä pelaa täällä niitä vastaan, kun on kuitenkin eka kertaa varmaan ikinä 6 suomalaiset samaa aikaa tiedoksi eventissä servuun. Mä luulen, että me hoidellaan tiukan väännön jälkeen 2-0. Tiukan väännön jälkeen 2-0. Kyllä se varmaan 2-0, mutta aika tiukka ne kartat tulee olemaan. Onko se savuttanut taloja tälle, jos se talo ei ole? Ei oo, ettei edusta alkaa mitään. Eli ei oo savuttanut taloa? Ei oo. Se on yksi ota ja tunne. Nice. Tikon tiketila. Kiitos. Nice. Mä vaan päätin ampua, kun mä luulen, että no pelasin kyllä ihan hyvin. You wrecked Mouse. Didn't I say that before the game? Well, I don't think we had any stress at least.